No niin. Kuuluuko tämä? Ei päästä ministeriä vielä yhtikäs mihinkään, kun olemme hänet tänne saaneet. Meillä on nyt 10 minuuttia aikaa kysymyksille, näin ymmärsin ohjelmasta. Aloitetaan sillä, että kaikki alustajat ovat täällä muuten aamupäivällä jo kertoneet, että ketä aikovat äänestää toisella kierroksella presidentinvaaleissa. Minäkin kerroin sen tämän päivän uutispäivän Demarissa. Niinkö? Joo. Kerrotteko tälle yleisölle? Ei, pitää lukea se lehti. Se on niin kapea levikkinen tänä päivänä, että pitää kaikki vetää kotiin päin. Ei, siis on vanha viidakon sananlasku, että älä pidä hullua jännityksessä ja noudatetaan nyt sitä sananlaskua tässä. Antaa tulla. Ei kun ihan vakavasti. Kyllä meidän pitää saada Demarille laajempi levikki. Okei. Käytetään. Mä oon muuten aikana ollut Demarissa vuoden töissäkin, mitä ei varmaan ministeri tiedä. Mutta mennään asiaan, ei käytetä tähän nyt tätä. Eli yleisökysymyksiä saa kinata tai saa kysyä ministeriltä. Kättä pystyy. No ette te nyt ole vakavissa. No Mauri, pitkä mies, käsi melkein katossa. Arvoisa Mauri Salo, tiedoksi Pekkariselle. Arvoisa rouva ministeri, haluan kysyä teiltä tässä tilanteessa, kun suomalainen yhteiskunta on jakaantunut tavallaan tässä terveyden tuottopalveluissa hyvin voimakkaasti ja jakaantuu edelleen yksityiseen ja julkiseen. Ja julkinen tässä nyt on erityisissä haasteissa. Ja julkisia varoja käytetään aika paljon myöskin Kelan kautta tämän yksityisen sektorin toiminnan tukemiseen. Täällä kuultiin aamupuolella siitä, kuinka nämä kansainväliset sijoitusrahastojen omistavat yritykset siirtävät voittojaan tuonne meidän ulottumattomiin. Ja kun Kela vuositasolla korvaa noin 12 miljardia, tai maksaa etuisuuksia ja korvauksia noin 12 miljardia, ja kun me olemme nyt noin 8-9 miljardin euron aukossa valtion alijäämän osalta, niin millä tavalla arvoisa ministeri suhtautuu tähän Kela-korvausten jatkamiseen tälle yksityiselle sektorille? Kiitän lämpimästi tästä hyvin tärkeästä kysymyksestä. Nimittäin tämä on paitsi oikeudenmukaisuuskysymys, kun tuossa kysyjäkin viittasi siihen, että näitä meidän suomalaisten varoja valuu sitten tuonne paratiisisaarille näiden monikansallisten yhtiöiden taholta, niin tämä on myöskin järkinäkökulma, koska kyllä meillä keväällä tulee olemaan hyvin vakavat keskustelut siitä, mistä me pystytään säästämään ja mitä me pystytään järkeistämään tässä suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja silloin minun mielestä pitää pystyä katsoa myöskin tätä Kela-korvausasiaa. Sillä tavalla tietenkin, ettei kansalaisten palvelut vaarannu. Meillä on tänä päivänä esimerkiksi hammashuollon puolella aika vahvasti vaikeuksia siellä julkisella sektorilla, millä tavalla Kela-korvausten avulla on pystytty tasapainottamaan tätä puolta, niin ehkä se on myöskin semmoinen pohtimisen paikka, mutta en poissulje sitä, etteikö ihan koko Kela-korvausten puolta käytäisi läpi. Ja tässä voin tunnustaa, että olen jo pyytänyt ministeriöstä tarkat laskelmat, ne on mulla tuolla työpöydällä, harmi etten ottanut tähän mukaan, mutta kysyjälle taisi nämä luvut olla ihan tuttuja, että kuinka paljon siellä on säästettävää, ja minun mielestä tämä on varteen otettava paikka säästää. Koska olisi kohtuutonta antaa seuraavakin puheenvuoro Mauri-nimiselle henkilölle, niin otetaan sieltä aidan takaa seuraava kysymys. No niin, Leo Haltsonen Someron kaupungista. Hyvä, Leo. Ministeri kysyi, uskallammeko uskoa tutkittuun tietoon. Nyt on tutkittu kuntarakennetta ja on tultu siihen tulokseen, että kuntien koko ei ole syy tähän tuottavuuteen, eli pienemmätkin kunnat toimivat erittäin tehokkaasti. Miksi valtio piinaa kuntia jatkuvasti haluamalla näitä entistä suurempiin yksiköihin ja näin tätä lähidemokratiaa ja kaikkea sitä hyvää, mitä lähikunta voi tarjota, niin ollaan viemässä kauemmaksi? Joo, ei piinaa. Nimittäin tästä on niin paljon mörköjä ja mörökölle ja tällä hetkellä tuolla kuntakentässä liikkeellä, että oikein on ilo päästä tässä sanomaan, että ei todellakaan kyse ei ole pakkoliitoksista,
eikä kyse ole siitä, että yksiselitteisesti yksi malli tänne Suomeen millään muotoa saataisiin aikaan, mitä tulee sitten paitsi kuntien muiden tehtävien osalta, niin etenkin sosiaali- ja terveydenhuollon osalta. Mä näen niin, että meidän on äärimmäisen tärkeää pitää jo paras hankkeen aikana linjattu sosiaali- ja terveydenhuollon integraatio. Sote-integraatio, en tiedä, kaikki varmasti täällä salissa ymmärtää, mistä puhun, niin se on äärimmäisen tärkeää. Se työ on jo alkanut ja nyt olisi aika hölmöä lähteä sitä sitten hajottamaan pois. Sama sitten se vertikaalinen, että millä tavalla meidän erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon suhde, millä tavalla me saadaan sieltä osaoptimointia pois. No tämä on minun mielestä semmoinen hyvin olennainen kysymys, kun me puhumme palvelurakenneuudistuksesta ja siitä, millä tavalla me pystymme turvaamaan nimenomaan ne kysyjän painottamat lähipalvelut. Kun suomalaisilta on kysytty, että mikä on kaikkein tärkeintä, niin suomalaiset on vastannut hyvin yksiselitteisesti kyselystä toiseen, terveydenhuollon palvelut. Sen jälkeen tulee vanhusten palvelut. Ihmiset on nimenomaan näistä huolissaan. Ja tällä kunta- ja palvelurakenneuudistuksella on tarkoitus puuttua juuri niihin epäkohtiin, joita tällä hetkellä meillä on. Niin kuin kaikki tässä salissa tietävät, niin meillä on perusterveydenhuollon kanssa todella suuria ongelmia ja alueellisia eroavaisuuksia sekä myöskin vanhusten huollon puolella. Siellä on paljon hyviä käytäntöjä, mutta sitten siellä on sellaista, mikä ei toimi. Ja jälleen, kun hallitus nyt lähtee kevään kuntakierrokselle, niin näin on jokaisen hallituksen puolueen puheenjohtajan suulla kerrottu, kyse ei ole pakkoliitoksista. Tässä on aidosti vuorovaikutteinen ja kuulemiseen perustuva kuntakierros tulossa. Ja itse kun olen sosiaali- ja terveysministeriössä vastannut tästä sosiaali- ja terveydenhuollon mallista, niin voin tässä käsi sydämellä sanoa, että kyse ei ole pakoista. Ja senkin voin tässä sanoa, että aivan kuten kysyjä totesi, niin ei voi olla niin, että tässä se kuntamäärä on se olennainen asia. Mutta meillä on mahdollisuus järkeistää myöskin sitä tapaa, jolla kunnat toimii joko yhteistyössä tai sitten paikkapaikoin niin, että lyöttäydytään kokonaan yhteen. Tästä vaikkapa tuo Forssan malli on mun mielestä hyvä esimerkki. Millä tavalla Forssassa on saatu asioita hoidettua? Ja nyt siellä Forssassa, kun mä viime viikolla vierailin, niin siellä ollaan valmiita tämä Forssan malli, nämä kunnat, jotka on siinä mukana, yhdistämään yhdeksi vahvaksi peruskunnaksi. No tätä vastaan tokkopa kenelläkään tässä salissa on yhtikäs mitään. Tämä on ihan normaalia järkevää toimintaa, jolla kehitetään suomalaista kuntakenttää. Sitten meillä on eksote-mallit ja sitten meillä on se Kainuun malli, josta on paljon hyvääkin opittavaa. Pääasia on, että jokaiselle alueelle Suomessa löydetään se paras toimintamalli ja otetaan käyttöön ne hyvät käytännöt, jotka siellä on saatu jo alkuun. Ja mä uskon, että tämä on aidosti hyvä asia, kun me joka paikassa ymmärretään siirtää pelko syrjään ja luotetaan nyt siihen, että tätä ollaan aidosti tekemässä yhteistyössä. Tiedättekö, että suomalainen kuntakenttä on oppinut niin vahvaan itsenäisyyteen, että ei siellä mikään pakko mene läpi. Mutta kuntapäättäjät on sen verran fiksua väkeä, että perustelemalla viisaasti ja näyttämällä, mitä voidaan saada aikaan, mä uskon, että ihan vapaaehtoisestikin kuntakentässä lähdetään näiden uudistusten kanssa etenemään. Understatementin omaisesti voisi sanoa, että tuosta aiheesta keskustelu saattaa vielä hyvinkin joskus jatkua. Se on hyvä asia se. Mutta Leolla oli äsken loistava ajoitus kysymyksen tekemisen suhteen, koska oli tarkoitus mennä ihan oikeasti sinne aidan taakse. Juuri oikea henkilö, eli reiluuden nimissä, olkaa hyvä. Naapurikunnasta kumminkin, eli Someron naapurista Koskelta, Jari Kesäniemi, ja kysyisin rouva ministeriltä, viitaten tähän äskeisenkin todella pitkään ja laajaa vastauksen, että onko meillä sitten tavallaan, voisi käyttää termiä munaa, puuttua myös näihin subjektiivisiin oikeuksiin ja etuuksiin. Eli kunnathan tuottaa palveluita, niin tuleeko valtiolta myös tähän jonkinlaisia kannanottoja? Nyt en ihan tiedä, kuinka laajasti viittaat subjektiivisiin oikeuksiin. No anna yksi esimerkki. No subjektiivinen oikeus tällä hetkellä Suomessa on päivähoito. Nyökkäätkö, jos tarkoitat esimerkiksi tämän rajoittamista? Minun mielestä täytyy käydä laaja poliittinen keskustelu, mutta minun vahva mielipiteeni on, että subjektiiviseen päivähoito-oikeuteen ei pidä puuttua. Ja tämä on kyllä linjattu aika monella suulla myöskin tämän hallituksen linjaksi. Mutta haluatko vielä laajemman vastauksen tähän? Ei se, ei. Selvä. Seuraava kysymys. Vieläkö ehtii? Mitäs se kello on? Se on minuutin yli puoli. Odotas, mä katson tämä aikataulu, missä mun pitää olla seuraavaksi. Täällä on, kuulkaa,
Joo, mun pitäisi nyt lähteä, koska mun pitää olla vartin päästä Smolnassa pitämässä toista puhetta. Mutta jos me yksi kysymys otetaan vielä. Okei, yksi kysymys oli vielä siellä. Eiku Pekkarinen oli vuorossa. Mauri, ei nyt luentoa, vaan kysymys. Sinä osaat se erittäin hyvin. Saat paljon parempi kysyä kuin toinen. Puheenjohtaja, opa hiljaa. Mä kysyn ministeriltä, ja tämä senkin vuoksi, että kun täällä pitkä Mauri puhuu, niin lyhytkin kun puhuu, niin sitten keskimäärin kaksi normaali mittaista on kysynyt. Mutta se kysymys kuuluu, kun ministeri sanoi, että kun olen vastannut siitä mallista, minkä sosiaali- ja terveyspalveluiden osalta olen ymmärtänyt, että näin yritetään ajaa tähän uudistukseen sisään, niin minulta nyt jäi vielä hivenen epäselväksi, että no mikä se malli on, mistä se ministeri on oikein vastannut. Voiko se nyt, kun se on kuitenkin aika helposti niin kuin sanottavissa, niin tätä porukkaa varmaan kiinnostaa, mikä se malli on. Ja miten se vaikuttaa siihen, minkä kokoisia kuntia meillä tarvitaan. Oikeastaan tämä kiteytettynä on kysymyksen ydin. Joo, kiitoksia. Kun sanoin, että malli, joka on minun vastuulla, tarkoitan sillä sitä, että peruspalveluministerin vastuulle kuuluu nimenomaan kunta- ja palvelurakenneuudistuksen tämä palvelurakenneuudistuspuoli. Mutta kyllä, yksiselitteistä vastausta ei voi antaa, niin kuin sanoin tuossa äsken, niin meillä Suomeen ei yksi ja ainoa malli kertakaikkisesti sovi. Hallitusohjelmaan on kirjattu, että meillä on vahvat peruskunnat. Nyt kun me mennään kuntakierrokselle, niin meidän täytyy pystyä katsomaan, mitkä kunnat ovat sellaisia. Esimerkiksi tämä Forssan malli, hyvä esimerkki siitä, jossa voidaan muodostaa vahva peruskunta. Sitten meillä on myöskin hallitusohjelmaan kirjattu, että voidaan ottaa käyttöön sote-alueita. Isäntäkuntamalli on yksi mahdollisuus, eikä me voida tässä vaiheessa kuntayhtymiäkään poissulkea. Tämä nimenomaan, kun tehdään vuorovaikutuksessa kuntakentän kanssa tämä uudistus, niin ei voida sanoa meillä hallituksen taholta, että me lähdetään sitten tuonne keväällä soitellen sotaa ja sanotaan, että tämä on se malli, keskustellaan ja sen jälkeen sanotaan, mutta tämä on se malli. Mutta näyttäisikö tuo ministerin hahmotelma niin kuin edellyttävän Suomeen 336 kunnan sijasta 100 kuntaa tai 70 kuntaa tai 250 kuntaa? Kun ne oikein, vaikka kuvittelee ymmärtävänsä vähän tästä asiasta jotain, ei kuitenkaan saa vielä oikein selvää, niin mitä tuo merkitsee, tuo ministerin hahmotelma? Se merkitsee sitä, että meillä voi olla Suomessa tulevaisuudessa 70 kuntaa tai 336 kuntaa, mutta tärkeintä on se tapa, jolla me saamme kunnat eri puolilla Suomea toimimaan yhteen. Pakkoliitokset on poissuljettu tämän hallituksen agendalta, jolloin tämä minun vastaus on tämä. Sitä ei voi miksikään muuttaa, kun ei ole pakkoliitoksia. Eduskunnassa jatketaan. Jatketaan. Hyvä. Se kai täytyy sanoa, että kun ministerikin on entinen TV-toimittaja, niin tuosta Pekkarista täytyy sanoa, että minkä TV-toimittaja maailma onkaan toistaiseksi hänessä menettänyt. Tervetuloa vaan alalle joskus, jos rupeaa tuo politiikan puoli kyllästyttämään. Mutta kiitoksia ministerille ja päästetään eteenpäin.